Ilkeä saa, ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa. Joulupukki matkaan jo käy. Sulla kaikki vaan toimii, mutta mikään ei vaan. Joskus vaan sua alkaa vituttaa. Joulupukki matkaan jo käy. Ja pienet tontut tanssii ja tuulta lemmittää, mutta muoria vaan joku ei koskaan saa hellittää, koska ei, nyt lähti filteri irti, mutta se ei haittaa vaan, koska joku voi tulla ikkunan taa. Joulupukki matkaan jo käy. Nyt te olette huomanneet, rakkaat lapset, rakkaat nisset naiset. Venä sekunti, kuvaa tätä kohtaa. Oli mulla kaikki lahjoja täällä, mutta ei. Lahjoilla ei ole enää mitään merkitystä. Koska maailma loppuu. Ja kun maailma loppuu, niin on se selvä, että joulu menettää pikku merkityksensä. Joten tänä aamuna, kun mä heräsin, muori lenti hankeen. Muori lenti hankeen. Ja mä heitin sen ja mä sanoin, että nyt se on loppu. Monta vitun 100 vuotta mä kestin sitä naista. Nyt se on ohi. Muori on hangessa. Ovi on lukossa ja mulla on avain. No, tontut. Kello on nyt 2:30. No, kello 3 tasan. Nyt ollaan aamuyössä. Mutta tontut on telotuskomppanian edessä. Kello 3 reikä aamuyöstä. Ja siellä kaiken maailman toljanterit ja muut saa luodin päähän. Se on ohi. Tontut on kuollut. Porot on tehty lihoiksi jo ajat sitten. Koska ei ole mitään enää järkeä. Ei ole mitään järkeä. Maailma loppuu. Joten pukki on nyt tällä kertaa tehnyt uuden ratkaisun. Muori lenti pihalle, tontut on ammuttu, porot on lihoina. Nyt on beaches and shit. Koska pukki on ottanut uuden suunnan elämälle ja se on beaches and shit.